täällä pelataan Supersurfia. Eli aloitetaan. Ensin mä kerron tästä pelistä, niin tää on tämmönen juoksupeli, tai siis tämmönen te näette kohta. Mitä täällä on? Muista ajoa. Ensin pitää valita tyyppejä. Näin. Noin. Tää on nyt niinku tänne. Niin täällä on asuja. Eikä me lähetä ihan vaan tällainen. Joo. Tällainen. Täällä on näitä achievementteja. Täältä näin. Tämmönen kappale. Näet jostain satussa niin niin yhdistä Facebookiin. Ja ei mainoksia. Tosiaan täällä oli myös lautoja. Tämmösiä. Tää on nyt tän päivityksen ajan tämä. Niinku se niinku päivityksen on yksi tyyppi ja lauta, niin tän päivityksen ajan. Eli taas mainokset. Hyi, menkää pois. No niin, aloitetaan. Tää on tämmönen, jos ette ole ennen pelannut, tää lagaa vähän, kun on rekordi päällä. Okei. No. Uis. Ai. Auts. Joo, tos voi myös pelastaa, niin en halua Facebookiin. Okei. Joo. Eikä mennä toiseen. Roundi vai miksi tätä voi kutsua? Ai. Siis kertokaa teidän ystävillekin tämä kanava. Se olisi tosi mukavaa. No. Mun nimi on siis Kisu VNN. Kahdella N:llä ja mä taas mokasin. No. Ei mainoksia. Vedetään vielä yksi tämmönen. Ja sitten voitais lopettaa tää video tähän. Okei. Vasen, oikea, oikea. Vasen, oikea. Vasen, hyppy, hyppy. Hyppy, vasen, hyppy, oikea ja vasen. Vasen. Alitus. Oikea. Hyppy. Vasen. Vasen. Hyppy. Hyppy. Oikea. Joo, kiva selostusta. Ei itse nyt lagi, niin jaa, se oli siinä. No, kiittikö katsoit tän videon, muista tykätä, tilata ja kaikki on vapaaehdosta, joten se on moi. Ja se on moi vielä kerran.